Valmista, jos. Joo, eli tervetuloa lehdistötilaisuuteen molemmat joukkueet. Ja aloitetaan ensin pelaajista ja sen jälkeen voitte mennä loppuverryttelemaan sitten ihan rauhassa ja voitetaan sen jälkeen valmentaa. Aloitetaan ensin vierasjoukkueen edustajasta eli numero 24 eli Koskinen. Tervetuloa. Kommentit pelistä. Vaikea oikein sanoa mitään. Totta kai harmittaa häviö, mutta ainakin tiedetään, että ollaan valmiina seuraavaa peliä. Onko jäikö mitään mieleen semmoista, niin kuin, totta kai tappio varmaan oli aina parannettava, mutta joku mikä pisti itsellä niin kuin eniten silmää vähän, että mitä pitää nyt parantaa seuraavan pelin? No, levypallo pelaaminen on aina yksi aika tärkeä osa. Se tietysti joo, tuossa näkyy 36 suhteessa 60, vaikuttaa siihen tietysti ohiheitot, mitä tulee puolustuspäästä aina tietenkin, mutta että hyökkäys levypallo, että teillä oli 13 ja hypolla 21, että levypallo joo, varmasti myös. Eli mutta jos tähän muuta osu vielä, ei tule mieleen. Mennään sitten kotijoukkueen 14. Henna Saloma, kommentit pelistä. No, kokonaisuutena ihan hyvä peli. Että tosiaan niin kuin levypalloista näkyy, niin pystyttiin hakemaan levypallot, niin sitä kautta päästiin sitten itse juokseen. Heittoprosentit ihan ok, mutta ennen kaikkea niin pystyttiin saamaan stoppeja ja levypalloja, mikä sitten kylviä meitä pidemmälle. Ja tasaisesti tuli onnistumisia, mikä tietysti helpottaa meitä, että se ei nojaudu yhden tai kahden pelaajan harteille. Et ihan hyvä kokonaisuus. Ja just niin kuin sanoit, että ei nojaudu yhden pelaajan harteille, että mitä ainakin katsojana näin osui silmään, niin jotenkin näkyy tämmöinen selvästi niin kuin vahvempi itseluottamus koko joukkueella. Että niin kuin tämmöinen tekemisen meininki kaikilla niin kuin siinä toiminnassa nimenomaan. Että onko se huomannut niin kuin reeneissä, itse peleissäkin huomannut just, että joukko alkaa kokonaan olemaan niin kuin enemmän niin sanotusti hitsautunut yhteen. Joo, ehdottomasti. Että sitä ollaan kyllä paljon harjoiteltu niitä ja on tarkoituskin, että jaetaan sitä palloa, ettei se tule niin, että yhdelle ja kahdelle pelaajalle niin kuin haetaan pelkästään ratkaisuja. Meidän vahvuus on ehdottomasti se, että meillä on laaja rosteri ja me halutaan käyttää sitä kokonaan. Että se nostaa henkilökohtaisesti itseluottamusta, mutta ennen kaikkea joukkueen itseluottamusta, että jokainen pystyy luottamaan toiseen ja ei tarvitse ottaa huonoja heittoa, kun tietää, että siellä on kaveri paremmassa paikassa, kelle voi myös luottaa. Mä annan joukonko lehdistölle. Hennolta pari tärkeää kulmasta siinä vaiheessa. Joo, no tällä kertaa se satuin olemaan minä, mutta se olisi voinut olla kuka tahansa muu. Että niin kuin sanoin, niin meillä on useampi ratkaisija joukkueessa ja kuka vaan pystyy ottaa sen heiton silloin, kun se tarvii. Mutta tällä kertaa oli minä ja onneksi nyt osui edes joku. 4-11 tietysti siinä on aina toivollisen varaa, mutta osui ehkä ne tärkeimmät sitten tänään. Järjestä ne tuli putkeen, kun Iinalla tuli siihen ekalla ja sitten tuli lepistölle ja sitten taas. Joo. Kyllä, siinä oli ihan hyvä flow meille ja osui muutama tärkeä heitto putkeen, niin saatiin hyvä itseluottamus siihen loppuun vielä sitten. Vielä muilla pelaajille? Ei. Ihan kuva. Joo. Jos katsot ihan hetken tämän. Yes. Mun puolesta laittaa. Mennään loppuun. Kiitos. Kiitos. Sitten vielä molempien joukkojen valmentajat. Aletaan ensin vierasjoukkojen valmentajalle Jari Marjamäki. Kommentit pelistä. Tänne tullessa 4-0 ja Kätsin kaatu alla ja Sonja kerki. Kauden ennakkopuhkissa siellä taisi olla 6-7 joukkoja, jotka oli menossa mitaleille, niin eihän meille jäänyt enää kuin sarjapaikan varmistaminen. Siihen nähden muuten ihan ok tänne tullessa, mutta ensimmäisellä puoliajalla ei ollut kyllä aavistustakaan siitä joukkuekonseptista, millä me oltiin tähän 4-0 kiivetty. 51% Hyvinkään ekalla puoliajalla, niin mahdollisuus on koko ajan siinä. Mennyttä toisella puolella tietysti skarpattiin vähän, että me oli tehdään reilun 30, ja siinä tuli siinä havainpalossa lopussa vielä muutama pinnan ylimääräistä. Toisella puolella parannettiin vähän, mutta sille ei juuri ole merkitystä sen jälkeen, jos on tekalla puolella menehtynyt mahdollisuutta. Toki ei mitään naapurilta pois, mutta kyllä me oltiin. No, ehkä kokonaan pannaan sen piikkiin, että
Meillä on sarjan toiseksi nuori joukko se HPA jälkeen, että oliko sitten vähän puhdasemmatkin auki, mutta se menee tietysti staffin piikkiin sitten, jos joukko on valmis, niin se on staffin piikissä, että joukko on valmis. Mutta tämä ei ole meille niin kuin siinä mielessä erikoisempia maatsi, tässä on 27 peliä, että oli vasta G5 ja pikkuhiljaa, että G6 ja keskiviikkona ja keskiviikkona yritetään muista. Niin kuin tuossa sanoit, että aloititte 4-0, teillä on loistava alku tietysti kaudelle ja nyt tässä pieni tappio tietysti, mikä nyt varmaan todennäköisesti jossain on tulossa kuitenkin. Niin miten sitten tästä nyt seuraava peli valmistaudutaan, miten saadaan niin pelaajien päät niin sanottua käännettyä taas toiseen suuntaan? Me 4 peliä hyökättiin tosi hyvin, järkevästi ja viisasti ja niihin matchuppeihin ja niihin paikkoihin, mistä me halutaan hyödyntää. Sen seurauksena pärjättiinkin aika hyvin sillä hyökkäyspäässä tänään. Meillä puuttuu aika paljon siitä hyökkäyspäästä, mutta sen palauttu myös raiteilla nyt ensimmäisenä. Mutta eiköhän tämä tässä. Kiitos. Sitten Pontevan valmentaja Miikka Sopari, kommentti pelistä. Oli hyvä voitto sarja kärjestä. Olen erityisen tyytyväinen siihen, miten me pystyttiin puolustamaan tänään. Aikamoinen, ainakin henkilökohtaisesti oli kunnioitus Forssan hyökkäyspeliä kohtaan. Mun mielestä on tosi taitavia monipuolisia pelaajia, monta skoraajaa joukkueessa. Oltiin sekä niin kuin pystyttiin noudattaa taktista suunnitelmaa, mutta ennen kaikkea sillä henkilökohtaisella tasolla, niin meillä oli stoppereita tänään. Meillä oli pelaajia, jotka pisti kroppaa likoon, oli valmiit ottaa iskuja, antaa iskuja. Sitten se luottamus kaveriin herää sitä kautta. Pelattiin mun mielestä erinomainen levypallopeli tänään. Koska numerot on tietysti isot, mutta ei pelkästään se, vaan Forssalla on semmoista kiistatonta vahvuutta tuolla kokoonpanolla siihen hyökkäyslevypallon pelaamiseen, ja me oltiin niin kuin lähes koko ajan tosi hyviä siinä. Hyökkäyspäässä mä olin tyytyväinen siihen niin kuin minkälaisia heittoja me otettiin. Että ihan hyvällä prosentilla osuttiin tänään kaukaa, ja Forssaa vastaan niin kuin se heittojakauma. Jakauma on sellainen, että kaukaa heitetään enemmän. Ja siinä mun mielestä niin kun silloin ratkaisee aivan valtavasti se, että missä kohtaa, minkälainen heitto sitä otetaan. Ei vaan ole keinoja aina päästä korin alle. Fyysinen, iso ja koria suojeleva joukkue vastassa. Ja sitten jos elää sen heittämisensä kanssa, että menee sisään, menee ohi ja se ratkaisee pelin, niin se on lantiheitto. Niin tänään meillä oli se joukkue, joka pystyi luottamaan siihen, että otetaan stoppin perään ja levypallon perään. Ja sitten sit heitetään hyvistä paikoista, kun menee sisään, niin kiva, ja kun menee ohitte, niin ei kuin uuteen yritykseen. Ja joo, niin kuin tuossa sanoit, Forssahan pelasi, tai et sanonut, mutta tarkoitin juuri että paljon kolmas heittoja, niin Forssahan pelasi paikkaa, en sano prosenttimäärää, mutta paljon pelasi paikkaa kuitenkin, että siinähän just ne heittopaikat avautuu, ja siinä näkyykin, että 32 heittoa tänään, niistä aika hyvällä 34% heitolaisessa ja kuitenkin 11 sisään. Ja siihen nyt vielä lisätään ylipäätänsä, että joukkuesuorituksessa tuossa on 14 pistettä tehnyt pelaajaa. Priala melkein triplatupla, 10 levypalloa, 8 syöttöä ja vielä huikeat 16 levypalloa tarulla. Eli niin kuin tuossa sanoin ennallekin, että alkaa niin kuin löytyy nyt, niin kuin, ei olla taas niin kuin yhden tai taas ylipäätänsä yhden kahden pelaajan varassa, vaan nyt alkaa enemmän jakautua vastuuta ja itseluottamusta myös muissa pelaajissa. Meillä on sillain kiva ryhmä, kun meillä on kokemusta ja meillä on nuoruutta, meillä on eri rooleja ja eri pelipaikoille sopivasti pelaajia. Mutta yhteinen nimittäjä kaikille tässä on se, että noi naiset tuolla treeneissä tekee kovasti töitä tullakseen paremmaksi. Ihan jokainen noista pelaajista ansaitsee aina ne peliminuuttinsa siellä harjoituksessa. Et mä en niin etukäteen jaa. Ja vasta sitten, kun se luottamus on ansaittu, niin ihan niin kuin pääsee siihen pelaavaan rotaatioon. Ja nyt me ollaan ihan hyvässä tilanteessa tällä hetkellä. Mä toivon, että me päästään vielä niin kuin laajempaan ja syvempään tässä kauden mittaan sen harjoittelun myötä niin tuossa peluttamisen suhteen. Koska sitten taas se on mun mielestä vähän hölmöä, että jos on laaja materiaali eikä sitä käytä, niin menettää tietynlaisen edun. On myös niitä joukkueita, niin kuin esimerkiksi pikkusen kaverilla on se, että heillä ei ole ihan niin laaja se vaihtopenkki, esimerkiksi kokeneiden pelaajien osalta kuin meiltä. Kun on nuori joukkue, niin se tarkoittaa, että vaihtopenkillä on tosi nuoria pelaajia ja heidän pitää vielä niin kuin tehdä töitä ja ansaita tätä kannusta. Mutta
Mä toivon, että se näyttää myös ulospäin, koska se tuntuu sisällepäin siltä, että meillä on aika kivaa tällä hetkellä, kun pelataan korista. On se sitten helppoa tai vaikeaa, niin meillä on kuitenkin kivaa. Ja se luottamus on se iso sana, mitä me viljellään, niin se kasvaa tällaisen asioiden myötä. Ja ilman sitä on vaikea pärjätä, mutta sen kanssa niin sitten vaan taivas on rajana. Ja siitä se näyttääkin kyllä. Hauskaa on. Lehdistö. Se varmaan tulee just siihen, että noihin irtopalloihin ja tämmöisiin taistelupäätöihin. Siellä se henki löytyy. Se on ollut meidän alkukauden tärkein yksittäinen teema, jos nyt niitä rankataan, niin on ollut levypallopeli ja nimenomaan puolustuslevypallopeli. Et mä paalutin sen ensimmäisenä tuolle ryhmälle, että se on asia, missä meidän pitää olla parhaita tässä sarjassa. Huolimatta ketä vastaan, huolimatta missä olosuhteissa pelataan. Mutta kun me halutaan palata mestaruudesta, niin meidän pitää olla parhaita puolustuslevypallopelissä. Ja me ollaan otettu siihen merkittäviä askeleita nyt ensimmäisen 4 viikon aikana eteenpäin. Ei me vielä olla mestaruustasolla siinä, mutta suunta on hyvä. Tuli vielä muilla. Sitten mä kiitän tästä lehdistötilaisuudesta. Hieno peli molemmille. Tsemppiä. Kiitos.